Terve, tällä kertaa mä oon koittaa opetella maalla paikaltaan saidin. Tälleen trampalla tää ainakin menee ihan sikaa helposti. Osaat tällä tätä joustoa auttaa aika paljon. Otetaan sille toinen jalka kanssa reunalla. Tää on vaikea tehdä sille molemmat jalat tuossa reunalla, koska mä joudun vetämään sen sille tästä. Mä vaikka se on helpompi, että jalat on enemmän haarassa. Niin tuli melkein sama kuin maalla. Tehdään nyt nurmella. Vaikea osahan tässä oli löytää sopivia pehmusteita. Toivottavasti nuo kestää. Tehdään ekana saidin vaan vaatteista ja sitten aina vaan pienemmistä ja pienemmistä vaatteista, kunnes se on melkein sama, että pitää siis vaan paikalta. Sitten vaan vedän sen paikalta. Se on varmaan hyvä strategia. Katsotaan mitä sitä. Tuo on tosi helppoa. Meinaa mennä jopa yli. Otetaan sitten ihan pienistä vaatteista. Meni vielä aika hyvin. Koitetaan vielä pienistä. Tossa vähän jo kaadu. Tuli melkein jo paikalta. Vedetään vielä yksi tolle, jos onnistuu hyvin. Sitten vedetään ihan paikalta. Kyllä se menee, kyllä se menee. Vähän kädet osuu maahan. Kädet vaan hiippaas maata. Oletan vielä. Yes. Tossa oli pieni mäki, missä mä äsken vedin sen. Koittaa vielä tuossa ihan tasaisella. Niin kuin varmaan huomaatte, niin mä aloin vähän väsähtää tästä. Tämä oli ihan sikapelun vaikeampi tässä tasaisella. Mä päätin, että mä jatkan vasta seuraavana päivänä. Toisena päivänä mä muutin vähän tää mun käsien liikettä paremmaksi. Se auttoi paljon ton pyörähdyksen kanssa. Yes! Noni, otetaan kaikki paatjat pois ja vedetään ihan nurmelle. Paikaltaan sain. Se oli siinä.